Moi, on Hannele ja narkomaani. Veera kysyy, tuliko elämässäsi jokin tietty käännekohta tai tilanne, mikä johti riippuvuudesta irti pääsyyn? Joo, se käännekohta oli se vapun aatonaatto 2016, kun mun silloin 12- ja 15-vuotiaat pojat kiireellisesti huostaan otettiin mun päihteiden käytön takia. Ja se oli se tilanne, milloin mä tajusin, että mun tarvii hankkiutua hoitoon. Alun hankaluuksien jälkeen, kun ymmärsi sen, että minkälaista sairautta sairastaa ja pääsi käsittelemään sen sairauden tuottaman hyvässä hoidossa ja sai työkalut raittiiseen elämään.